oikein ollaan niin silleen, tullaan tänne pelottelemaan toisia. Ei tää ollenkaan pelottavaa. Tää on lähestymistä. Mun leikkari! Ja mä oon lähestyjä. Tarpeen tulla riittävältä etäisyydeltä myöskin likistelijä. Sehän on ihan silleen miellyttävää. Täällä on myös paljon näitä leiriläisiä. Ja mä haluaisin tietää, että mitä sä oikein, haluatko sä sanoa niille? No en oikeesti. No, mitä sä nyt hypätään tällä teille? No. Mähän tykkään lähestyä ihmisiä ja mun mielestä täällä oli niin paljon ihmisiä, että mun oli parempi tulla tänne vähän niinku lähentelee. Annetaanko me tälle mahdollisuuden lähentyä meitä?